Ville, on se aika vuodesta taas, kun parta on kasvanut vähän eri merkkeihin kuin tuossa talven aikana. Ja sehän tietää tietysti, että ne kaikista kovimmat pelit on edessä. No joo, se on ainut syy ja ainut, minkä takia sitä nyt viittii kantaa, mutta kaikki on sen arvosta, sanotaan näin. Minkälainen fiilis Hurrikaanileirissä on muutamaa päivää ennen ensimmäistä peliä Salossa? No hyvä fiilis ja tietysti olisin huolestunut, jos ei olisi, että näitä pelejä varten pelaajat harjoittelee, joukkue tekee duunia ja viime vuonna päästiin sinne ja ehkä vähän palkeet tyhjeni siinä kohtaa henkisen puolella ajatus, että oli niin kuin suuri voitto ja nyt jotenkin tuntui, että joukkueet vähän tarvii pidätellä nyt, että se into kirkastaa niin kuin pitää ollakin, niin se on tällä hetkellä ainakin silmiinpistävää. Mikä kokemuksen merkitys ja sanotaanko, että sen niin kuin pitkäaikaisen kokemuksen ja sen kokemuksen, että viime vuonna suuri osa joukkueista jo pelasi näitä pelejä? No kyllä mä näen, että se on suuri merkitys. Vaikuttaa, kun se lopputulokseen, se on sitten eri asia, katsotaan, mutta lähtökohtaisesti niin onhan se kaikki kokemukset elämässä, on ne mitä tahansa, millä alalla tahansa, niin on mun mielestä hyviä siinä mielessä, että joku tai paljon opettaa tuollaiset tilanteet ja tilaisuudet ja ruvetaan niin kuin ymmärtämään oikeastaan sellaiset asiat, että miksi pitää jännittää, mitä pitää jännittää, ollaanko ennakkosuosikkeja tai altavastajia, niin mitä se vaikuttaa oikeasti siihen niin kuin henkisen puoleen ja tekemisen kentällä. Niin. Siihen ainakin ollaan oppia saatu ja muutenkin kokenut porukkaa. Moilla on jo ilmoittanut, että tossut naulaa ja muuta, niin tämmöiset asiat on suuri joukkojen sisälläkin. Ne merkkaa ehkä muillekin pelaajille, että on hieno olisi antaa Ismolle niin kuin hieno loppu-uralle. Näin ainakin olisi syytä ajatella, se on ihan varma. No Ville, viime vuonna oli värikkäät finaalit Valepan kanssa ja nyt kun katsoo tuota teidän vastustaja Tigerien rosteria, niin ei näistä nyt vähemmän värikkäitä ainakaan voi odottaa. No ei muuta kuin värien suhteen tietysti, että kelta-musta on, että siinä mielessä värittömämmät, mutta tietysti on hienoa, että uusi niin kuin buumi on noussut nytten tähän lentopallokartalle ja toivon mukaan se tuo ainakin yhtä värikkäät, että tosiaan viime vuonna oli hieno finaalisarja ja pystytäänkö samaan, niin se nähdään, mutta kaikki niin kuin elementit on ilmoissa, että saataisiin yhtä tasokkaat.